No niin, morjesta taas kaikille. Täällä Levatsa ja Sekasotku. Tuossa keskellä on koltuari. Joo, Missä on mä oon sekas. Cold Tuossa keskellä ylhäällä. Mennään siihen. Joo, mennään. Joo, nyt me pelataan sitten mikäs tää onkaan, Guaccacraftia Hypixelissä. Hypixelin servulla ja niin. Päätettiin sitten tätä kuvata, kun pelattiin game mode ja tää tuli vasta ja tää on ihan kiva game mode. Tai tämmönen Mä minipeli. tykkään. Niin, molemmat tykätään tästä. Viime matsi meni ainakin ihan hyvin. Tai sit toka kerta kun mä pelaan tätä, että jos mulla menee tosi huonosti, niin katso, että älkää tuomitko. Ja kuten Muuten tää Nikki on tää taas. Joo, mä huomasin. Mut kuitenkin niin, sit viime videosta niin, joo, varmaan huomasitte, että mä oon aika huono PvPssä. Joten, mut kuitenkin tää on mun mielestä hauskaa, et joo. Tää vasta harjoittaa. Tässä se kasotku on vähän parempi. Hehehe. Hehehe. Ei. Mä en jaksa, että se Anise on täällä, koska se ounaa kaikki. Se oli viime matsissa, se koko ajan reippasi ihan kaikki. Niin reippasi. Meillä ei ollut mitään chanceja. No. Se oli hieno skini. Nyt alkaa. Ko? Noniin, nyt alkoi. Lol, first blood. Onnea sulle. Joo! Nikki tuli selästä. Joo, silloin on niinku 2. Lol. 3. Missä nämä ihmiset menee? No en mä enää pysy perässä. Kaikki menee kaikissa ihmepaikoissa. Ei mitään. Mä yritän parhaani, mutta mä en oikein löydä ketään. Nikki kuole. Ei mitään, tää ei ampunut. Come on. Voi, siis tuo Nick Attack, niin se on ihan älyttömän tarkka. Niin onkin. Ei. Sä voisin pelannut tätä vähän enemmänkin. Mitä? Sanoin, että mä en tappanut sitä. Mä tapoin. Sä et tappanut sitä? Tapoin. Et oo tosissaan kumatkin ampuu ohi. Ja sit mä tapan, jes. Pop! Ihan täällä alhaalla. Hemmetti. Miten nyt menee ihan... No, kyllä me viime vatsiskin meni alussa huonosti, mutta... Mulla menee aika huonosti kans, ei. Jos ei oo paras, niin sillä on huono. Se on mun motto. No ei. Mun motto on, että paikalla ei läsnä. Yes. Joo, tää Polska Maro. Ihan hullu mies. Niin jotkut on niin tarkkoja vaan. Miten? Nick. Taas. X. No ei. Ale moi. No voi jumala, taas mä sanon aina taveksi, kun mä oon tottunut sanoa koulusta. Ei se haittaa. No ihan sama. Voi toi niinkö oikeesti se... Kato, siinä on tuplaskore tohon tokaan, joka niinku, joo. Mä oon sun takana. Mä juoksen karkuun. Toro. Ei oo totta. Ei oo totta oikeesti. Toi Polski makaroni tappoi meidät molemmat. Mä luulin, että sä tapoit mut. En tappanut. Katoinkin, miten sä sait triple feedi. Oi ei. Tää Polska Maro, niin sekin heittää settiä kyllä. Mitä? Ei hemmetti, toi oli lagi. Mä ammuin tyyppiä sit se kuolleen sitten. Mä tapoin Niketäkin. Jes. Onko hyvä. Et on tosissaan. Good for you. En tiedä, miksi. Jes, me tapettiin. Tai no siis mä tapoin Nikattakin meni ja sekin sinne. tappoi mut. Tää on aika vaikee. Jep. Kun tää on näitä aika... Miksi täällä ei tällaista noobiservua tällekin pelille, koska mä oon tässä ihan niinku... Niin. Niinpä. Vois tehdä jonkun noobiservun, missä kaikki noobit pelaa. Oi! Joo! Double! Jätkä heitti triple feedi just äsken. Sorge. Ui, mitä toi niinku... meni ohi? Ai, se kuolikin. Tää kohta on niinku varmaan ainoa, missä MR Levansa is on killing spree. Yes, onneksi olkoon. Mä ite peilaan, noniin. Mut mä oon silti huonompi kuin sinä. Niin, Kahdella miltä tuntuu? No, mulla meni taas alku huonosti. Et ei voi mitään. Mulla meni alku ihan silleen semi, en mä tiedä. Katsotaan sit paljon tää matsi kesti.
4 minuuttia kuvataan vaan lisää. Mut hei, mä katson shopista, et voiko mä ostaa vielä mitään niinkö... Ja missä se shoppi on? Tässä. Kynä. Kurk Railgun. Kynä, mistä mä voin ostaa uuden Railgunin? Joku niin, siihen voi vaihtaa osaa. Niinkö... Joo, mulla on 20 coins, siitä maksaa Wooden tonni. case. Coast Mennään 1000. arvelemaan. No ei muu näihin varmastikaan ole rahaa. Joo, ei mullakaan. You don't have enough coins. $0.9 sek. You don't have enough tournament tokens. Mutsles. Wooden mutsle. Okei. Nää on aika kalliita, joten ei mulla ole varaa mihinkään. Mitä Jaa. lobby sä oot? Mä tiedän. Me mennään tohon... Näin Ka- kolmos. Joo, kolmoseen taas. Ja mennään oikealle. Joo, mä seuraan sua. Mennäänkö taas Cold Wariin vai mitä? Mulla on ihan... Mennään tohon Demonic. Toi siinä samassa kohtaa, missä Cold War oli. Joo, mennään vaan. Mä oon jo siellä. Sinne ei pääse, mä en pääse. Etkö? Ei. No mä tuun sit pois. Aha, mä vahingossa klikkasin jotain toista. Mä klikkasin sen vieressä olevaa Cold Waria, se voit tulla tänne sit Mä varmaan. katsoin, jos mä kerkeen. Ei täällä on nyt kun mun lisäksi yksi. Joo, no mä katsoin, että jos toivottavasti mä oon oikeassa lobbys, joo. Mä tuun sinne. Noin. Missä sä hiihdät? No mä nyt oon täällä jossain. En mä tiedä. En kerro. No voi helvetti. Sä oot tossa. Booms. Tässä on mun duuni, hei. Ei vitsi, sä et tajuu miltä toi näyttää. Hei, kato. Mä näytän miltä toi näyttää. Kato mua. Se pitää sniikkaa. Oho, niinpä. Eikö sun pitää rikkoa niitä soihtuja? Aa. Aha. Näyttää vähän. Joo, näyttää aika kivalta. GL everyone. Mikä on GL? Good luck. Aa. Saat laittaa ehkä mikin. Ei, varo sun selkää, sut raiskataan. Oh. Sut raiskattiin. Tapetaan toi. Sut raiskataan, Joo. jos tapetaan. Joo, ei. D. 1, 2, 3, 4. Mä oikeesti vihaan näitä tällaisia, missä on kaikki 1, 2, 3, 4. Niin mäkin. Ne nimet on ihan perse. Meille. Nyt mä menen niinku, että No niin. numerot pilaa sen nimen idean. Oi! Au! Miten sä et kuollut? Epäreilu. Ei oo totta. Hyvin lähtee. Uita hyvä Iron Railgun. Joo, mä oon kateellinen. Kateus iskee. Meillä on vaan Wooden tai Basics Railgun. Just. Ei. Mä yritän aina silleen, että mä sniikkaan jossain kulmalla kanssa. Hehehe. Sit tulee se Ei jumala. Tai ehkä me ei sittenkään tapeta tuota Joeydia, koska nyt en pärjää. I can't compete. Huh. Spawn kill. Joo, mä oon ihan surke. Kato, mä oon vikana. Mä oon toka No, vikana. Sitten meillä on hyvä tiimi. Tapetaan toisiamme. No joo! Aha, Mä sä vaan oot vedän 3 kontrolli vikan. pohjasta täällä. mitä se tekee? Kontrollista juoksee nykyään, niin... Ui, mitä? Mulla juoksee... Ai, juokseeko vähän? Paina kontrollia pohjaan, niin se juoksee, ellei sä oot vaihtanut sitä nappia johonkin muuhun. En mä oo vaihtanut sitä, mut mä niinku aina double täppään. Aa. Tai siis täppään. Mä Ei, niinku, siis double. kun se sprintti välillä lagaa, kun double täppää, niin... Sen Mä takia mä tiedän. käytän kontrollia. Oi, kato, mä tapoin Ymmärrän. sun raiskaajassa. Ihanaa. No voi hemmetti, sä tapoit mut. Mä oon niin skilli vaan.
Mitä? Oh! Mä ammuin tapoin sua. sut uudestaan. Lol. Mäkin Mä ammun ammuin sua. Mä silleen. vannoin, että mä ammuin sua. Miten tää voi tappaa tuo jätkä? Se ei kuole. Mä vaan jahtaan tätä. Ja sit mut tapetaan. Mistä nää tappaa? Nää on oikeesti jossain niinkö... Spavni. Killi. Kiva. Voiko sun tyypit lopettaa spawn killaamisen? Se on ikävää. Mitä? Kuka mua ampuu? Lehtikioski. Okei. Vittu. He? Mistä sä ammuit mut? Mä Täällä istun spawn kulmassa, koska mä ärsytän nää kaikki taas. Istuu kulmassa. Noin, nyt, mä nyt on päässyt korkeammalle. Oh! Se oli refleksi. Kenen ei. puhelin toi? Se on Samin. No kun se kuuluu meinaa. Ja. Mitä täällä Kiva. tapahtuu? Eikä mä en jaksa kysyä. Mut mä olin nyt sit neljänneksi. Noniin, Mm. vedetäänkö vielä yksi peli vai lopetetaanko nyt tää video? No mitä sä oot mieltä? Mulla on ihan sama. Ihan sama, vedetään vaan yksi peli vielä. Okay. Tätä joku muu mäppi, hei. Digsite, täällä, alhaalla. Digsite. Täällä. Okei, Digsite, kyllä. Mennään Digsiteen. No hehe, mulla on taas huumoria. Tää on tästä tää väsynyttä läppää. Eihän kello oo ku vasta niinku kohta 10. 15 vaille. Mä herään huomenna 9 ihan varmuuden vuoksi. Okay. Niin ehkä niin me kuvataan vielä. Niin joo. Mä voin kertoa sitä sit niinku kun ei kuvata niin miksi. Ei sillä on niin väliä. Vois saada 8. Ihan läpältä. Niinpä. Mut kuka on niin sairas, että se herää läpältä aikaisemmin? Niin läpällä aikaisemmin. Niinpä, kun vois nukkuu vaan pitkään. Voi että. En mä osaa käyttää tätä Tää on kontrollia. oli niin liikaa tyyppejä, niin mä en saanut ketään ja mä vaan kuoin. Mä en osannut päättää. Vitsi tää, siis toi PH-tyyppi. Niin se oli mun ensimmäinen tappo silleen, että niinku, kenen mä tapoin, se oli ihan alussa. Mut silloin timanttihoe. Okei, se on siis pelannut tätä vähän. Sen kyllä huomaa sen skorestakin, että... Joo, kiva. Tai sit se on voinut ostaa ne. Tai niinku Niin oikein rahalla. Aha. Niin. Niitähän mun mielestä voi ostaa oikein rahaa. No onpa siinä fiksua. Toisaalta sen score näyttää, että se on aika hyvä. Niin. Mitä noi ihme pistonäänet on? Kuuleks mä vaan ne vai? Piston äänet. Joo, no on sellaisia niinku matalia pistonääniä. En tiedä. Joo, mä tapoin jonkun. Mä oon ihan Mitä kikseis. mä en oo vielä tappanut ketään, mä niinku vaan kuolen koko ajan. Hyvä. Noniin. Vihdoin eka tappo. Ja sitten mä taas Mä en kuolen. tiedä kämpiks mä, mut mä niinku kuitenkin juoksin tässä yhdessä huoneessa niinku täällä näin. Täältä on hyvä vievi tonne noin. Jes. Mä vasta nippailee. Metallari. Jes. Oi ei. Taas toi pistonäänet. 2. Joo, nää on niinku ihan hulluja. Ei juma, mitä? Toi on ihan hullu toi PH. Niin on. Partihat tyyppi. Torololololol. Ei. No voi hemmetti. Ei toiminut. Se oli... Mä sain double killi just äsken vissiin. En mä tiedä. Joo, toi chickeni on vähän oumna. No, ne oltiin yhtä hyvin. PH. 25 tappoa. Open. No PH toi vippi, eli se saattoi saada vippinä noi kamat suoraan. Niin joo. No joo, mut opetetaan tää video.
Mennään tänne tuosta ui hienosti. Tai ei näy tuosta ui, mut silti. No mennään tänne, missä on näitä päitä. Ei kun emme pääse, ei tänne. Oh. Jäädä Kokeilla. tähän, kato. Tuu mun viereen. Joo. Dude. Tänne. Okei, joo. Joo, no mutta... Kato, mä oikeesti, tää ei pysty kävelee. Kokeilepa. No joo, sori, mä pilasin vähän tätä, mutta kokeile. Jännä. Au. Joo, no mutta hei. Kato, missä mä oon. Joo. Okei, lopetetaan Tää video. video oli tässä ja muistakaa ihmisiä, että tykkäys, jos tykkäsitte, jakaa kavereille ja tilaaminen on aina niinku vapaaehtoista, että en pakota ketään. Mut joo, niin se on ensi kertaa ja moro moro.